poika joudu maantien kulkijaksi. Siihen aikaan, kun ei ollut omia asuntoja eikä mitään muita, niin ei niissä valkolaisten asunnossa voinut lauleskella. Ei ne varmaan ymmärtänyt eikä ne tykännyt, että se oli kiellettyä samalla tavalla kuin meidän kielen puhuminenkin. Mä muistan esimerkiksi itse, kun lapsena mentiin taloihin yöksi, niin jos ne antoi luvan, että yötä sai olla, niin sitten sanottiin viimeistään, että joo, yötä saatte olla, mutta silloin tuli lähtö, jos omaa kieltä puhutte. Ja kun me ollaan kuitenkin täällä Suomen kamaralla noin 500 vuotta asusteltu ja oltu, niin kyllä se on ihan mukava asia, että meidän musiikki on nyt ihan samalla lähtöviivalla kuin muukin kansanmusiikki. Ja kun ajattelen sitä, että tänä päivänä ihmiset ymmärtää jo sen, että mitä romaanimusiikki on. Sas buut niina panniposkot sampivi, doilla sas saarengi it pinsalti. Suu ja noulude aro pannipa, niina saa seeni. Vi buut vaares me puhhaamaan hukkares. Sosas lengo doh, suoripa, narvalo sosiaaliko siivi. Ruohomäjen rinteellä on mökki. Mökki matala, ja sinne minun mieleni palaa. On siellä äiti armahin, pienet siskot ja veikkoset. Toi tervehdyksen vankilahan mulle. Viina syynä oli minun elämä. Ja sitä suren vankilassa aina, kun enhän osannu aavistaa, mitä maailma tarjoaa. Sen katkerimman murhemaljan mulle. Ja jos mun äitini eläisi, hän minut vastaan ottaisi, niin siitähän minä onnen lapsi oisin. In my experience, within Gypsy tradition, songs were performed within a family, within a community, and these songs were serving a specific purpose for, let's say, childbirth, or a wedding, or a birthday, or whatever the family gathering was. And it is not until relatively recently that, with the so-called world music phenomenon, that Gypsy music came into the so-called market. And of course, a lot of Roma singers decided to perform for festivals and concerts for the non-Roma people, for so-called gajir, and made a lot of sense. Of course, it's quite lucrative, but of course that had influence on the songs, because the musicians themselves started playing their songs and differently, and also collecting their repertoire according to the concerts that they were performing, rather than for the family situation, let's say. So as a result, you had Roma music performed on stage, which was quite different to Roma music which you could hear
on field recordings, for instance, or if you were living next to Roma people, you could hear from their houses. Vanhanne näköi aina illan, vaan tullen siellä nätin liikan ikkunan alla. Kun senhän minä sanon, että älä ryppä valo. Kun peri minut Saksaa taikka Italia, peri Atlantin Hilja seems to be one of the people who is capable of putting through this spirit of Finnish gypsy family life into to the public. She's singing these songs with such force, with such power and honesty. As someone providing accompaniment, I'm quite amazed, and I think she is by all means one of the best singers of Finnish family songs, gypsy family songs that I've come across with. These days, this tradition, unfortunately, is thinning out. Is comparatively speaking, few people who retain the tradition of singing Roma songs rather than, you know, standing on a big stage doing a show. Salon honga tänne huumajaan, niinpä hienosti ja kainosti. Ja ne kutsui mun valuksensa, ja ne aikai mun vahvittaa. Jambibi ta furane saaki hin mange. Ahtas ieko histereko pinsiba.
Hangariako bappernahin ilakolen oppenpar, dolesko kaal, ka rahhailena byrjadine singlaves muulen, tapari pia komunen, tak hangarna liias kenten lengo paprange, paalal pistar despere. Hangari papriattana lahula amengo, naalune da jenge, da daadenge naave, pikaalengo jampibi me minsavaleen alti. Mangot siin jivela alti lensa, ka me tsaa jivib baalal. Gelem, gelem, lungonet romensa, me maladilem, pahtale romensa, arromalen, kotartumenaven, esahelsa, pokale saven saar. Ai, romale. Ai, savale. Saavima bari familia, me mudadas lai gali legia, saaren sindas viromen viromien, maskarlente visikne savoren. Ai, romale. Ai, savale. Kun mitäs varten resortton laulaa.